Kahvila, ravintola. Tiedättekö nämä sanat? Kahvila, ravintola. Joo, tiedän. Joo, okei. Okay. Tanita, käytkö sä kahvilassa tai ravintolassa? Enemmän ravintola mennään. Kahvilla ei ole paljon. Joo, eli sä käyt ravintolassa, mutta kahvilassa ei. Ei, joo. Paljon, kyllä. Entä Nurbek? Käytkö ravintolassa? Mä käyn joskus. Mä käyn joskus. Joo, ravintolassa. Ravintolassa, ja mä käyn joskus ravintolassa. Kyllä. Mä käyn ravintolassa tai kahvilassa harvoin. Seldom. Harvoin. Seldom. Mä käyn seldom, kyllä, harvoin. No niin. Nyt katsotaan, mikä paikka tässä kuvassa? Niin hetki. What is the place? Mikä paikka? Onko se ravintola? On ravintola. Ja mikä tämä on? Tämä. Pöytä. Pöydällä. Joo. Varata. Mä kirjoitan. Varata. Pöytä. Pöytä. Joo. Varata. To reserve, is it to book? Yes. Englanniksi. Yeah. Joo. Varata. Eli sinä soitat esimerkiksi, sä soitat ja mitä puhut, Nurbek? Soitat ravintolaan. Mä soitan ravintolaan. Joo. Ja mä haluaisin varata pöytä. Esimerkiksi me on 7 ihmistä. Okei, joo. Terve. Terve. Terve, joo. Terve. Joo. Tässä on. Tässä on Nurbek. Joo. Mikä oli se sun sukunimi? Javliv. Joo. Hyvä. Tässä on Nurbek Javliv. Joo. Mä haluaisin varata pöytän. Joo. Pöydän. Pöydän. Joo, yhden, kyllä. Yhden. For example, for 7 person. Joo, meitä on. 7. There are 7 of us. Joo, meitä on 7. Kyllä. Tai 7. Partitiivit 7. Ei, meitä on 7. Ei partitiivi. Joo. Meitä, sana me partitiivissa. Meitä. Okay. Joo. Meitä on 7, kyllä. Joo. Milloin haluatte tulla meille syömään? Illalla kello. Okei. Okay. Kello 7. Eli tänä iltana. Tänä iltana. Joo. Tänä iltana 7. Joo. Me tullaan tänä iltana. Joo. 7. Seitsemältä. Kyllä. Kello 7. Joo. 7. Jep. Tosi hyvä. Kyllä. Hyvä. Varata pöytä. Eli haluaisin varata pöydän yhden. Joo. Tai sitten 2 pöytää. Aha. Joo. Okei, sitten aukioloajat. Aukioloajat. Joo, mitä tarkoittaa tämä maa esimerkiksi tope? Mitä laa? Maanantai, tiistai. Joo, sano kaikki. Joo, maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Hyvä, okei. Okay. Mitäs maanantaina? Monelta tämä ravintola Helmi aukeaa maanantaina? Kello 12-10 illalla. Okei, okay, kato. Monelta
ravintola aukeaa maanantaina. Yes. Eli 12. Hyvä. Kello 12. Joo. Mitä tapahtuu kello 12? Tai niitä? Maanantaina se auki. Aukeaa. Joo. Aukeaa. Maanantaina ravintola aukeaa. Aukeaa. Open. Kyllä. Yes, it's like opens, I think, opens. Close time 2020. Mm. Joo. Close time. Mm. Aukeaa kello 12. Suljette. Ja menee kiinni. Menee kiinni. Okay. Joo, menee kiinni. Monelta? Kello 10 illalla. Joo, se menee kiinni kello 10 illalla. Joo. Mitä sitten lauantaina? Tai mitä? Lauantaina? Ei ole aukea, se suljettu. Hyvä. Ei ole auki. Auki. Ei Joo. ole auki. Ei ole auki, se on suljettu tai se on kiinni. Okay. Joo, se on suljettu tai kiinni, kyllä. Joo. Norbeck. Kiinni, synonyymi suljette. Hyvä, synonyymi. Kyllä. Aha, joo. Ei ole auki. Ah, okay. Not opened. Yes. Suljettu tai kiinni. Synonyymi. Joo, kyllä, synonyymi on. Entä sunnuntaina, Norbeck? Monelta ravintola aukeaa? Sunnuntaina kello ravintola aikaa sunnuntaina kello 11:00. Mitä ravintola? Mitä tapahtuu? Ravintola? Aukeaa. Kyllä. Aukeaa kello 11. 11. 11. 11. 11:00, kyllä. 11:00. 11:00. Ja menee kiinni. Kiinni illalla. Hyvä. Kello? Kello. Tässä on siis. 11. Joo, mutta 11. illalla. Mutta illalla, ja. Mutta illalla, kyllä. Menee kiinni kello 11 illalla. 11. Joo, 11 illalla. PM. Miten sanoo tuo 12:03? Jos haluan sanoa kello. Kello 12. Kello 23. Miten sanoo? 11. Ei. How do you say the time that 23:00? Joo, 11. 11. No, 23. 11. But 11, we speak 11. About, yes, we speak about time and I think it's better to say 11. 11 in the evening. Okay. Yes. Okay. No, 23. Hey. Okay. Nyt ymmärrän. Joo. For example, PM 11. And kello. PM 11. Okay. PM. Joo. No, joo. Okay. PM. Kello 11 illalla. Kyllä, kello 11 okay. illalla. Tai kello 11 aamupäivällä esimerkiksi. Joo. Ei 23. Okei. Okei. Okay. Hyvä. Okei, okay, kiitos. Nyt me tilataan. Tilata. Tiedättekö tämän sanan? Order. Kyllä. Mikä tässä kuvassa tämä? Oot pieni hetki. Tämä. Mikä kirja? Mikä se on? Onko ruokalista? On ruokalista, kyllä. Joo, me ollaan kahvilassa nyt. Valikosta. Joo, on iso valikoima.
valikoima. Iso valikoima. Ja sinä valitset. You choose. Sä valitset nyt, mitä sä syöt. Tänitä, sä haluat tämän. Mm-hmm. Mikä? Donisi. Donitsi, kyllä. Donitsi, okei. Okay. Onko se hyvä, donitsi? Onko hyvä? Joo, jos haluan syödä ruokaa, sitten tämä ei. Joo, jälkiruokaa. Niin, jälkiruokaa. Jälkiruokaa, kyllä. Esimerkiksi joo. Sä haluat tämän nyt. Mitä puhut? Joo. Okay. mä haluan aisin yhden donissi. Yhden donissin. Hyvä. Joo. Okay. Joo. Haluaisin yhden donitsin. Joo. Tai mä otan. Okay. Joo. Mä otan donitsin. No need even to say one. Ah, okay. Because when you say donitsin, okay. Tarkoittaa yksi. Kyllä, okay. Kyllä. Ja se ymmärtää heitä, okei, okay, yksi donitsi. Joo. Ah, okay. Mä otan donitsin. Joo. Tai ihan yksinkertaisesti, in a simple way, just donitsi. Yksi donitsi. Joo, yksi donitsi, kiitos. Yksi donitsi, kiitos. Joo, tai kaksi. Mitä? Kaksi donitsia. Donitsia, joo. Kaksi donitsia, kiitos. Kyllä, donitsia, joo. Mikä tämä on? Tämä ei ole donitsi. Ei. Onko, en tiedä suomeksi, croissant? Hyvä. Kyllä. Se on croissantti. Croissantti. Joo. Croissantti. Joo. Croissantti. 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 Noin. Nyt. Croissantti. Joo. Onko tämä hyvä? Tai niitä? Joo, kahvin kanssa, kahvia kanssa on. Syötsä? Syö kyllä. Okei. Okay. Osaatko leipoa? Do you know how to bake it? Pulla, tavallinen pulla. Joo, mutta ei croissantti. Ei croissantti, ei. Okay. Joo. Ja tässä kuvassa on? On pulla. Mikä? Pulla. Niin, joo. Joo, se on pulla. No niin, mitä Nurbek, mitä otat? Tämä donitsi. Croissant. Joo, croissant. Mitä sä puhut? Mitä kahvilassa esimerkiksi, mitä puhut? Mä juon kahvilassa kanssa ja suon croissantti. Joo, okei. Okay. Eli nyt sinä tilaat. Sä tilaat, eli puhu noin yksi croissantti. Yksi croissantti, joo. Yksi croissantti ja kahvia. Joo, ja kahvi. Yksi. Kahvi. Kahvi. Joo, ei kahvia. Joo, koska yksi kuppi. Aha, one yksi. Cup. Joo. Kahvi, maitoa. Sokeria. Haluatko maitoa? Ilman sokeria, ilman maitoa. Hyvä. Mustana. Mustana. Amerikana. Mustana. Joo, black. No, kato, ei sokeria. Ei sokeria, ei maitoa. Mustana. Mustana. Mustana kahvi. Joo. Okei. Okay. Yksi. Croissantti ja yksi kahvi. Mustana. Mustana, joo. Joo, just black, without anything. Joo, mustana. Hyvä, entä Tanita? Maitoa, sokeria? Maito.
Mm-hmm. Kahvi, mitä? Maito. Joo. Yksi kahvi, maidolla. Maidolla, okei. Joo. Ei mustana. Mm-hmm. Uh-huh. Joo, joo. Mä vain sano. Toista, niin. Joo. Kun sinä puhut vähän toistakin. Sano, joo, puhu vaan. Yksi. Joo. Yksi kahvi maidolla. Maidolla, joo. No. Millä maidolla? Entä ehkä sokerilla? Ei. Ei, ei sokeria. Ilman, without, niin. Ilman. Ilman sokeria. Hyvä, ilman sokeria, joo. Kahvi maidolla. Hyvä, onko vaikea? Ei. Ei, vai ei. Niin, ei. Mutta ei aina jotain puutuu. Joo. Niin, partitiivi tai lahtai. Joo, siksi tämä on helppoa, tämä. Yksi croissant, kiitos. Yksi pulla. Joo. Mm, joo. Yksi tollainen pulla, like that. Joo. Tollainen, joo. Okei, okay. Tai sitten tämä on vaikeampa. Mä otan donitsin yhden. Mm. It's more difficult to say, yes. Otan donitsin, tai yksi donitsi, kiitos. Joo. Entä ruokalista ravintolassa? Mitä sanot, kun sä tarvit, you need it, sä tarvit ruokalista, mitä sanot tarjoilijalle? What will you say? Saisinko ruokalista? Ruokalistan yhden. Ruokalistan. Joo. Okei, okay, saisinko? Joo. Saisinko ruokalistan? Hyvä. Joo. Onko? Mm. Onko? Do you have? How to say? Joo. Onko sinulla ruokalistaa? Joo, tai teillä. Teillä. Kohteliaasti. Joo. Onko teillä? Ruokalista. Joo. Onko teillä ruokalista? Joo. I need. How will you say? Mä tarvitsen. Hyvä. Mä tarvitsen ruokalistaa. Yhden. Ruokalistan. Joo. Mä tarvitsen ruokalistan. Hyvä. Ruokalistan. Joo, yhden ruokalistan. Mutta jos menee esimerkiksi 3 henkilöä. Joo. Jo, henkilöä. Sitten sano, me tarvitsemme ruokalistaa. 3 ruokalistaa. 3, okei. Okay. Joo, joo. Okay. Me tarvitaan puhekieltä, spoken language. Uh-huh. Me tarvitaan, tai me tarvitsemme. Joo. Okay. Me tarvitaan 3 ruokalistaa. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Okei. Sitten olisi tämä. Nurbek. Mm-hmm. Joo. Mustana kahvia tietä. Joo. Mitä puhut tarjoilijalle? Mitä sanot? Esimerkiksi moi. Saisinkö minulle mustana kahvia? Joo. Saisinko yhden? Niinkö? Eli saisinko kahvin? Joo, jos yksi kahvi. Joo. Joo. Saisinko yhden kahvin? Saisinko yhden kahvin? Joo, mutta se on vähän vaikea, että yksi kahvi. Joo, yksi kahvi. Yksi kahvi. Mustana. Mustana, yksi kahvi. Joo, yksi kahvi. Anteeksi, jos sanoo, saisinko, pitää sanoa yhden kahvin. Joo, kahvin. Ei saa sanoa, saisinko yksi kahvi. Ei. Okay. Ei, koska objekti. Aha. Joo, saisinko ja yhden, okei. Okay. Joo, saisinko kahvin.
Joo, kahden, okei. Okay. Ei tarvi yhden, koska se ymmärtää kahvin yhden. Okay. Saisinko kahvin? Saisinko kahvin tilata? Ei sano. Ei tarvi. Ei tarvi. Ei. Saisinko kahvin? Saisinko kahvin, okei. Okay. Joo, saisinko kahvin? Mä otan kahvin. Joo, yhden. Kyllä, otan. I will take also, they say often. Sanotaan usein. Mä otan. Mm. I will take. Mä otan kahvin. Saisinko kahvin ja pulla? Ja yhden. Ja open pulla. Pullan. Pullan. Joo. An. Okay. Every time if only one, something one, then you say an, pullan, kahvin. Joo. Pullan, singular. Okay. One, yes, it means one, yksi. Kahvin, okay. Pullan. Joo. Okei. Okay. No tässä, mitä tämä on tätä? Tämä? Teetä. Juot sä teetä? Joskus. Mä juon enemmän kahvia. Okay. Joo. Kun juot teetä, juot sä mustaa teetä vai vihreä teetä? Mä tykkään teestä. Musta teestä. Mustasta. Teestä, kyllä. Joo. Vaikea. Mä tykkään mustasta teestä. Okay. Joo, mä tykkään mistä? Mustasta teestä, kyllä. Hyvä. Ja mitä puhut? Esimerkiksi haluat teetä ja haluat sokeria. Joo. Yksi tee, sokerilla. Hyvä. Millä? Sokerilla. Sokerilla. Joo, sokerilla. Kyllä. Yksi tee. Tee. Okay. Yksi tee sokerilla. Joo. Eli tee ja sokeria. Joo, sokerilla. Maidolla. Hyvä. Entä kaffe latte, onko se hyvä tämä? On. Mä tykkään tästä. Joo, kaffe latte. Tai sitten tämä, mitä tämä on? Mehua. Joo, tämä on mehua. Kyllä, appelsiinimehua. Mehu, joo. Joo, yksi, mitä? Yksi. Mehun. Ei, kato. Ei. Yksi. Yksi donitsi, yksi croissantti, yksi tämä, esimerkiksi, yksi kahvi, joo. Esimerkiksi mä tykkään omina mihusta. No. Kun sinä tilaat, joo. Mehun? Ei. Yksi, in basic form. Yksi. Mehu. Yes. Joo. Yksi. Mehu. Joo, yksi appelsiinimehu. Okay. Joo, yksi appelsiinimehu, kiitos. Ja siinä kaikki, and that's it. Joo, eli kato, ei ole verbiä. No any verb, yes. Okay. Joo, yksi appelsiinimehu. Joo, on helppoa, tai... Mä otan. Now there is a verb. Okay. Nyt on verbi. Mä otan yhden. Yhden mehun. Hyvä. Joo. Otan yhden mehun. Joo. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Ja sitten vielä ruoka ravintolassa. Ruoka. Miten tilaat? How you order, let's see. Kreikkalaista salaattia.
Se on hyvä, terveellistä, healthy. Mitä puhutte niitä? Yksi annos, one portion. Okei. Yksi annos, kreikka, salatti. Hyvä. Tai mä otan yhden annosta kreikka salattin. Okay, so you mean portion, yes? Yeah. But no need to say. Okay. Kato, yksi mehu. Yksi ja tämä kreikkalainen salatti. Yksi kreikkalainen salatti. Hyvä. Okay. Joo. And it means you need one portion. One portion. Okay. Joo. Yksi kreikkalainen salatti tai kaksi. Kaksi kreikkalainen salattia. Kreikkalaista salattia. Joo, sinulle ja sinun miehelle esimerkiksi, kyllä. Joo. Kreikkalainen salaatti. Joo, ja tarjoile ymmärtää nyt. Okei, yksi annos, one portion. Okay. Mm-hmm. Joo, tai mitä? Kaksi? Kaksi kreikkalaisia salattia. Kreikkalaista salattia. Joo. Kreikkalainen-sta. Okay. Nen-sta. Joo. Kreikkalaista salattia. Hyvä. Nyt mä otan. Mä otan yhden kreikkalaisen salatin. Yes, hyvä. Otan kreikkalaisen. Joo, kreikkalaisen salaatin. Salaatin. Joo, tai kaksi. Mä otan kaksi kreikkalaista salattia. Hyvä, aivan oikein. Yes, just right. Aivan oikein. Joo, eli tyttö syö kreikkalaista salaattia. Ja mies, Norbeck, pihvi. Mä otan pihven. Joo, kato. Naudan. Joo, pihvi ja riisiä. Kato, nyt kato, kuule, että esimerkiksi sä puhut kahvi maidolla. Okei, okay. Pihvi. Pihvi. Riisi. Joo, ei maidolla. Riisiä. Millä? Riisillä. Riisillä. Joo. Yksi pihvi, eli pihvi riisillä. Joo. Riisillä. Joo, yksi pihvi riisillä. Kahvi maidolla. Joo. Ja en ymmärrä, miksi LLA risolla? Joo, niin kuin kahvi. Coffee and milk, when you want coffee and milk. Yes, sinä puhut kahvi maidolla. Tai sokeri, sugar, sokerilla. And here is the same. You want this meat and rice, yes? Uh-huh. And you can say pihvi riisillä. The same way, like maidolla. So, okay. With rice, yes. Or what is it in English? I'm not sure how to translate, mutta. Joo. Pihvi riisillä. Tai sitten, okay. Mitä voi olla? Perunamuus. Yeah. Do you know? Mutta ei SSA. Riisillä. Mitä tarkoitat? No, mitä sä tarkoitat? Ei. Mitä? Ei. Yeah, I mean, this is in, for example, in the, on the, for example, you said al-al-a. Riisillä. Kyllä. Riisillä. Like but, with rice, if you yes, want to say. Yes. Joo. For example, if this, I don't know in English, what is it? Sinä tiedät. Joo. Mashed potatoes. Joo. Suomeksi. Mashed potato. Mm-hmm. Suomeksi. Mursi. Joo.
Perunamuusi. Perunamuusi. Joo. Pihvi. Milla. Perunamuusilla. Joo, perunamuusilla. Kyllä. Mm-hmm. Kyllä. Joo. Pihvi perunamuusilla. Yes. Ja kreikkalainen salaatti. Ja kahvi ja pulla. Kiitos. Okei. Okay. Okay. No, eli ruokalista on numero. Mä vain näytän numero. Joo, you can show, of course. Yes. Mutta kato, Tanita, ei ole vaikea. Niin. Kun puhua, ei ole vaikea. Eli yksi pihvi riisellä, kreikkalainen salaatti, kahvi ja pulla. Kahvi mustana ja pulla. Tai donitsi. Ei ole vaikea. Joo, and every word in its like basic form. Yes, almost every word. Joo, riisellä. Mä kirjoitan hetkinen tänne. Mitä minä kirjoitan? Yksi pihvi. Millä? Ja riisellä. Joo. Riisellä, kyllä. Riisellä. Tai peruna. Perunalla. Peruna muusella esimerkiksi. Joo. Joo. Tai voi olla kerma perunoilla. Mä näytän nopeasti. Se on hyvä. Odota. Kerma perunat. Katsotaan. Nyt. No, joo. Esimerkiksi tässä kuvassa kerma. Peruna. Okay. Joo, kerma perunoilla. Se on hyvä. On hyvä kyllä. Mä tykkään. Joo. Hyvä. Ja vielä vähän. Hetkinen. Mä oon muuten tänään hotellissa. Mulla on loma. Mä oon lomalla. Okay. Se on Vuokatti, Kajaani. En tiedä missä se on. Kainu. No, pieni hetki. Oulusta. Oulu. Ei Lappi. Oulusta okay. 200 kilometriä. Odota, mä näytän. On pakko näyttää, odotapa. Joo, eli Vuokatti ja katsotaan karttaa. Tässä. Joo, se on tämä paikka, eli no, missä sä asut, Tanita? Mä asun Tampereella. Okei, reittiohjeet, katsotaan Tampere. Kuinka kaukana mä oon? Katsotaan nyt. 5. Niin. Joo, noin 500 kilometriä. Okay. Kato, Tampere. Joo. Ja mä oon täällä Vuokatissa. Sä oot pohjassa. Joo. Se on Kainu, se niin kuin kunta, Kainu. Mm-hmm. Joo. Okei. Okay. Eli mä oon kaukana kyllä. Pohjois-Suomia. No, se on Keski-Suomi. Se ei ole. Pieni hetki tarkistetaan Vuokatti. Mun mielestä se ei ole pohjois. Ei. Katsotaan Vuokatti. Hetkinen. Kainuussa se on. Kainuussa. Mun mielestä se on ihan middle Finland, you know. Okay. Keski-Suomessa. Okay. Joo. Mm. Joo, Kainu. Tämä. Joo. Okay. Mutta minä asun Lapissa, in Lapland. Not here, ei täällä. Mm-hmm. Joo, nyt hotellissa kyllä. Mm-hmm. Ei, on kiva täällä, on tosi kiva huone, hotellihuone.
Mä nautin, enjoy. Nautin täällä, kyllä. Hyvä. Ja vielä pari kuva. Tämä. Mm-hmm. Tämä on tän, pizza. Joo. Voit kirjoittaa, kato, voit kirjoittaa pizza. Pizza. Tai, mm-hmm. Joo, pizza. Tai sitten tämä. Joo. Pizza, pizza. Joo, you can write like this or like that. Mm-hmm. Joo, it's okay. Mulla on kysymys. Joo. Like, the P is like, onko sama? Sano. P. Pizza. Pizza. P-I-S-S. Okei, okay, joo. Pizza. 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 Joo, tämä on okay. Pizza. Pizza. Okay. Ja tämä on pissa. Pissa, okei. Okay. Joo, joo. Kiitos. Esimerkiksi verbi pissata. When you want pissata. To do it. Pissata. Joo. Ah, mulla on vessahätä. Mä haluan pissata. Okay. Tai sitten kakata. Ravintolan jälkeen, after this restaurant. Anteeksi. Joo, ei mitään. Joo, eli mitä sä puhut, Tanida? Sä haluat ehkä yhden. Okay. Joo. Yksi pizza. Joo, yksi katkarapu pizza tai... Yksi... Hawaiian, do you have that? Hawaiian pizza? Hawaii. Onko se tämmönen? Miten se kirjoitetaan? Nyt mä en muista. Kaksi. Pieni hetki, mä katson, miten se kirjoitetaan, tuo Hawaii pizza, vai minkälainen se on, kun mä en syö pizza koska. en mä tykkää. Joo, pieni hetki, mä katson. Mikä kaksi? Onko se joo. Hawaii pizza? Katsotaan, tarkistetaan. Joo, ahaa, kato. Niin. Hawaii. Niin, joo. Hawaii pizza. Joo, joo, noin, okei. Okay. Eli yksi. Hawaii pizza. Joo, yksi. Hawaii pizza. Ja mitä sä juot? Mitä haluaisit juoda? Kokka. Okei. Okay. Mm-hmm. Ja no vaikka kokis. Kokis. Mm-hmm. Kokis. Joo, puhekieltä. Spoken okay. Language. Kokis. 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 Joo. Partitiivissa kokista. Mm-hmm. Esimerkiksi mä juon kokista joka päivä. Tai joskus mä juon kokista. Joo. Okay. Ja, mutta nyt yksi. Mm-hmm. Hawaii pizza ja kokis. Yksi lasi. You mean like one glass? Yes. Yes. Mm-hmm. Joo. Okei. Okay. Syöt sä pizza? Joo, kyllä. Joskus. Teetkö sä itse kotona? Joskus. Mä en tiedä, miksi mä en tykkää. En tiedä. Mm. Mutta on, se voi olla esimerkiksi italialainen pizza. Mm-hmm. Ehkä okay. Se on hyvä. Ja... Joo, entä tämä? Norbeck. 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 Mikä? Hampurilainen. Hampurilainen. Hampurilainen, joo. Kyllä. Tykkäätkö sä? Mä syön joskus. Joskus. Joo, koska vähän epäterveellistä. Ei terveellistä. Epäterveellistä ruokaa. Joo. Epäterveellistä ruokaa. Mutta joskus kerran vuodessa, one time a year. Joo. Kerran, joo. Joo, tai pari kertaa, kyllä. Jos kaksi, Norbeck, mitä puhut? You want two, haluat kaksi. Joo. Mä otan. Joo. Kahden. Mä otan kahden. Mä otan kaksi. Kaksi. Joo. Hampuris.
Hampurilainen. Joo, nensta. Hampurilainen. Joo, nen pois, nen pois, sta. Okei, okay. Mä otan kaksi hampurista. Hampurilaista. Hampurilaista, okei. Okay. Joo, okay. Hampurilaista, kyllä. Joo. Ranskalaista, pyrunat onko se? Joo, mutta ranskalaiset, ranskalaiset paljon, joo, ei yksi, kato, eli tämä hampurilainen yksi, mutta ranskalaisia paljon, aha. Joo, and sinä puhut yhdet, so you need one portion, yes, haluat yhden annoksen. Ranskalaisen. Yhdet. Monikossa in plural. Joo. Mm-hmm. Joo. Yksi hampurilainen, yksi singular. Okei, okei. Okay. Mutta nyt monikossa in plural yhdet. Yhdet. Ranskalaisia. Ranskalaiset. Aha, ranskalaiset pirunoit. Joo. Ei tarvi. Yhdet ranskalaiset. Yhdettä ranskalaiset. Okay. Joo. Yhdet ranskalaiset. So you mean one portion. Yes. Yeah. Joo. Yhdet ranskalaiset ja kana, chicken. Kana hampurilainen, kiitos. Kana, tai. Joo. Tai liha. Liha. No. Sitten se on tavallinen, usual. Okay. Tavallinen hampurilainen, kyllä. Mutta voi olla kanahampurilainen esimerkiksi, tai mikä kerros, you know, like monta, monta kerrosta jo, mega hampurilainen, tupla, juusto, can be cheese, burger, what is it, burger, juusto hampurilainen voi olla. Mä syön joskus, mä tykkään jo kanahampurilaisesta, mutta en syö usein. I don't eat like often, sometimes, joskus. Tykkäätkö sä Tanida juusto hampurilaisesta vai? Mä tykkään kalaa. Aha. Niin, mutta tässä Suomessa Ei ole. Niin, joo. Mutta sä voit tehdä itse. Joo, no mä niin juosin kotona. Make niin. Yourself, joo, kala. Jos mun kala. Tai jos tilata, sitten mä valitsen kanahampurilainen. Minä valitsen kanahampurilaisen. Joo, koska objekti. Okay. Joo, verbi, valitsen. Joo, yhden. Sen. Hampurilaisen. Sen, joo. Mm-hmm. Ei-verbiä, okei, okay, sinä puhut. Yksi kanahampurilainen, joo. Mm-hmm. Okay. Ja kokis. Kokis, eli you mean like one glass of Coca-Cola. Kyllä. Hyvä. Ja ranskalaisia on paljon. You see, there is like a lot of, yes. Mm-hmm. Joo, siksi in plural monikossa yhdet. Yhdet. Tai jos kaksi. Kahdet. Kahdet. Joo. Ranskalaiset. Joo, sinä ja sinun vaimo tai sinun mies. Kahdet ranskalaiset. Joo, kahdet. Ranskalaiset ja kaksi kanahampurilaista. Kiitos. Okei? Okay? Kahdet. Mä kirjoitan. Kahdet. Joo. Okei. Okay. Hyvä. No niin. Siinä kaikki. No, huomenna. Voitte mennä vaikka ravintolaan, jos olet Suomessa nyt. Voit mennä ravintolaan tai kahvilaan ja vähän harjoitella. Sä voit vähän harjoitella, että no niin, yhdet ranskalaiset, kanahampurilainen ja kokis, tai niitä
Joo, kyllä. Mutta tämä ei ole niin vaikea. Mm. Ei. That is the easiest way how you can order. Yes, mm. just in basic form. Yksi mm. mehu. Yes, no, not that difficult. Ei ole niin vaikea. Okay. Joo, okei. Okay. Paljon kiitoksia. Muuten onnellista uutta vuotta teille. Kiitos, samoin. Happy New Year. Joo. Okay. Onnellista uutta vuotta ja nähdään tervetuloa ensi viikon sunnuntaina. Okei. Okay. Kello 6. Kiitos. Toivotan teille hyvää uuden vuoden loma. Kiitos. Joo, mulla on pieni viikon loma, yksi viikko. Okay. Mutta mä oon töissä. Joo. Kyllä. Kiitoksia. Kyllä, kiitos. Kiitos. Nähdään.